No niin, kerro, kello on tarkasti täällä 21.00 iltaa. Odotellaan, että porukka tulee mestoille. Moi. Mitä se on ilta mennyt? Tai päivä, tai viikko? Viikkohan siitä on, kun me ollaan viimeksi oltu täällä livessä. Mitäs on viikko mennyt, päivä? Tälleen näin. Odotellaan, että porukka on linjoilla ja... Ei muuta kuin keskustelua päälle sitten vaan. Hyvin on mennyt. Tosi hyvin tässähän tää kotosalla. Hyvin, hyvin. Hyvin on mennyt. Mutta hyvä kuulla, että sullakin on hyvin mennyt. Jano. Tullut tosta tehtyä vähän kotitreeniä ja näin. Moi. Moi kaikille, ketkä liitytte. Tosiaan, laittakaa kysymyksiä, keskustelua päälle. Meikäläinen sitten keskustelee tässä teidän kanssa. Että ei ole liian monologista tämä meininki. Kertokaa, mitä kuuluu, miten menee ja ne tällainen. Jutella, hengailla, höpötellä. Mulla on mennyt viikko tosi kivasti. Tässä kotona ja kotona ollessa ja opiskellessa ja valmennuksia tehdessä. Hyvin on viikko mennyt. Elokuvasuositus viikonlopulla. King Arthur, se 2004 versio. Se missä on Hans Zimmerin musiikki. Tosi hyvä leffa, kannattaa katsoa. Siinä on elokuvasuositus. Täältä lähtee suositus. Se on yksi mun suosikkileffoista, ellei suosikkileffa jopa. Mä tykkään siitä teemasta, koska siinä on se ystävyysmeininki niin vahva. Se on hienoa, kun on noin hyviä ystäviä. Mulla on myös yhtä hyviä ystäviä, niin arvostan juuri tuommoista meininkiä. Tosi hyvä leffa. Ja sitten toinen tietenkin ihan ehdoton klassikko, Shawshank Redemption. Sitä mä en ymmärrä, miten se on suomennettu Rita Hayworth pakovankilasta, mutta nuo suomennukset on aina vähän niin ja näin. Enemmän tai vähemmän pielessä. Että joo, mut kannattaa tsekata ehdottomasti se King Arthur 2004, jos et on nähnyt. Tosi hyvä leffa. Ainakin minun mielestä. Moi. Kiitos, kiitos. Kaikkea hyvää sinne myös. Ja tsemppiä. Ihan mihin vaan tarvit tsemppiä. Moi. Laittakaa ehdottomasti lisää kysymyksiä. Keskustelua ylle. Pidetään sitä yllä. Saatte osallistua tähän ihan niin paljon kuin haluatte. Antaa palaa. Voitte tässä heittää jotain piinaavia kysymyksiä, mihin minä sitten vastailen. Tai sitten vaan kertoa ihan mitä kuuluu tai jotain maan ja taivaan väliltä. En mä oo vielä käynyt, en mä käynytkään koeajaa, että täytyy katsoa jos kävis vähän myöhemmällä aikataululla. Ei se vaikuttanutkaan hyvältä autolta, että
Joo, kannattaa katsoa. Ehdottomasti hyvä leffa. En ole vielä. Kuun lopussa hommata auto. Mutta eipä ne taidat mihinkään sitten ruostu. Kyllä ne on tuolla selkärangassa aika vahvasti. Ja tietenkin jokaisessa autossa on sitten taas omat niksinsä ja ajettavuutensa ja tälleen näin. Että kun mä ajoin noin mun insit pololla ja ajotunnit pololla, niin mä en tuu hommaa poloa, vaan mä tuu hommaa jonkinlaisen farmari. Suht semmoisen. Mä vähän pyörittelen tässä vaihtoehtoja, mutta jonkinlainen farmari, joka kuluttaa suht vähän, on edullinen, taloudellinen, jne. Ja mahdollisimman vähän ajettu, alle 200 000. Budjetti on kumminkin se 5-6 tonnia, niin sillä ei ihan ihmeitä tehdä. Mutta se on ihan hyvä budjetti ensiautoon, mun mielestä. Ei ole Wilmalla korttia. Minulla on vihdoinkin. Olen käynyt armeija. Mä oon kartin jääkäri, konekiväärimies. Santahaminassa. Oletko sinä? Mä en kyllä näe tosta, että onko se nainen vai mies, mutta eikä sillä väliä. Molemmat voi käydä armeijan nykypäivänä. Niin. Juu, kyllä sillä jonkun saa, mikä ei hajoa ihan saman tien. Ei tarvi heti olla korjaamassa. Täytyy katsoa vaan, että sitten on jakohihnat vaihdettu ja kaikki tämmöiset kalliit remontit tehty. Ja en varmaan Volkswagen-konsernin autoja osta siitä syystä, koska siinä on sitten niin kalliit remontit ja tällaiset näin, että. Eli Audit ja BMWt on suoraan no-no ja Volkkari. Ei kiitos. Liian kalliit rempat. Ja niitä saa koko ajan olla huoltaa. Audi. Audi ja Bimari koko ajan saat olla rassaa sitä ja se on semmoinen ikuinen projekti. Muutenkin autoja saa tietenkin huoltaa ja korjailla, mutta nämä vaihtoehdot on niitä koko ajan pajalla. Varsinkin jos sä ostat 5 000 jonkun, sit sä saat olla siellä koko ajan upottaa siihen rahaa. Juu, en mä kyllä vankilaisia ole miettinytkään. Että jossain vaiheessa tuli semmoinen mielenhäiriö, että haluaisin passatin, mutta se mielenhäiriö katosi siinä aika äkkiä, kun katsoin, että paljon maksaisi muuten tommonen pikku remppa, vaikka jakohihna tai sanotaan nyt vaihdelaatikko. Ei kiitos. Ei kiinnosta heittää mitään 3-4 000 vaihdelaatikkoa, jos se sattuu kosahtaa. Mulla on parempaa käyttöä sille 3-4 000. Ja siinkin kun äkkiä miettii, niin 6 000 auto, jos ihan saman tien joutuu heittämään jonkun vaihdelaatikkorempan, niin se onkin äkkiä kybädona auto. Plus työt tietenkin päälle. Kaikki muut. Autoissa saa olla kyllä tarkkana. Täytyy myös liikkeetkin katsoa kaikki tarkasti, että onko hyvä liike, mikä myy ja näin. Yksityiseltä en osta liikkeestä, koska yksityisellä ei saa kauheasti mitään takuita. Mutta sitten taas liikkeestä saa, mutta sitten taas liikkeiden takuut on vähän. Ja näin. Osta Lada. No se on ainakin kestävä. Kestävä vanhan kunnon Lada. Tai sitten ihan Saabi joku 95 Saabi. Vilma sanoi, että Saabi ei ole hyvä sen mielestä, koska se on ruma. Joo. Että näin paljon hän tietää autoista. Silleen okei. Okay. Mitä sitten jos se auto on ruma, kunhan se toimii muuten? En mäkään ole mikään kerron kaunein kukka, mutta kyllä mä muuten toimin. Silleen siinä olisi niin kuin auto kuin omistajansa. Se oli vitsi. Peukkua sinne, tuplapeukkua. Hyvä. Oliko toi nella ääni? Rip. Mutta silleen stereotypisesti, onpahan mulla alkaa näkyä tuolta dietti tehdä tehtävänsä. Alkaa olla prossa takaa alhaalla. Siinä vaiheessa kun näkyy tästä rintalihaksen kaikki verisuonet, niin sitten on kyllä dietti kohdalla.
No, nyt ei kyllä... Hyvä jotain verisuoni ainakin. Ai siinä mitä Vilma sanoi. Niino Saabihan on ruma. Sehän siis, eihän se mikään esteettinen ole. Mutta se on sitten taas pommin varma vehe. Ja sama Lada. Eihän Ladakaan mikään silleen, I want Lada because it looks so good. Silleen, no. Lada on sen takia, kun se on melkein kuin panssarivaunu. Ajat seinään Lada, niin seinä menee rikki. Varsinkin semmoinen vanha kunnon Lada, semmoinen 80-90-luvun Lada tai Saabi, ihan sama homma. Mä ajoin, mun siis kokemus ennen ajokoulua, ei oo. Mulla on täällä tämmönen Ringlight, joo. Mut siis takas tarinaan, keskeytty toi tarina tossa noin, niin mun kokemus ennen, kun mä menin autokouluun autojen ajoista, oli, kun mä olinkohan mä 10 vai 12 V. Kun mä ajoin mun faijan Saabin meidän mökin portaisiin. Sille Saabille ei käynyt mitään, mutta portaat meni ihan paskaksi. Sellaiset kivibetoniportaat. Kunnon halkeama, kivi lähti irti, mutta Saabi oli ihan fine. Mä en tiedä, miten mä onnistuin ajassa siihen portaisiin. No varmaan sitä, että jos mä käynnistän sen painan kaasun pohjaan niin, ja ratin väärään suuntaan, niin siinä voisit miettiä, että what is the consequences for that, but joo. Juu. Mäkin sanoin mun mieleen joskus, että ainakaan Saabia, ne on ainoat, mitkä on toiminut. Kyllä, näin, juurikin näin. Saab on helvetin ruma, mut se toimii. Ei auton tarvi olla mikään fancy, mut kunhan se toimii. Ei tarvi koko ajan fiksaa. Olisi kiva, kun saa itse korjata autoja. Sekin on ihan varteen otettava ammatti. Lada Niva. Onko se? Joo, siis mä olin selvinpäin, mä olin vaan, en mä tiedä. Mä olin vaan jotenkin kujalla, aika isosti. Mä en tiedä, miten se on mahdollista. Se oli näin suoraan siis Saabi. Täällä se mökki, mökin portaat. Mä jotenkin kääntänyt kaikki vasemmalle ja suoraan portaisiin. Okei. Selvä. Semmoinen kuski sieltä. Niillä meriteillä olisi voinut suoraan mennä johonkin Suomen surkeen kuskia voittaa se koko paska. Mä mietin jo tossa noin, että jos toi insiä nyt niin meni läpi kolmannella, niin kyllä mä ilmoittaudun sinne ihan suosioon silleen, moi, mä oon Juuso, mä oon Suomen surkeen kuski, päivää. No ei. Kyllä mä ihan hyvin osaan ajaa autoa omasta mielestäni. No, kyllähän mulla kortti on, niin kyllähän se jotain kertoo. On sekin on saavutus. Ainakin sain yhden tavoitteen tälle vuodelle tehtyä. Mites noin muut tavoitteet sitten, niin katsotaan sitten niitä myöhemmin. Ai niin, ja kyllähän mä toisenkin tavoitteen sain. Mä asetin itselleni tavoitteen, että mä otan RBG:ssä, eli tuolla WoWissa, Rated Battlegroundissa, 1.8K, ja äsken se kosahti sieltä. Ja nyt te voisit vaan chillailla. Mä en usko, että mä tuun koskaan puskea itteni sinne 2100, niin voisit vaattaa easy. Tietenkin voisit sitä koittaa, mutta ei perheellisinä paljon oikein aikaa tollaseen. Saitko vielä ajaa sen jälkeen faija-autoa? Juu, kyllä. Mutta en mä ajanut. Mä en oo sen jälkeen ajanut autoa. Mulla tuli joku kammo siihen. En oo sen jälkeen koskenutkaan autorattia tai polkimia ennen ajokoulua. Että näin. Helposti traumatisoituva persoona. Että silleen kärämen on hukkuu pienenä ja edelleen pelkään syviä vesiä sen takia. Joo. Että näin. Tämmösiä tähän iltaan. Alkohan se juttu luistaa sieltä, kun joku avasi keskustelu. Tästä ne tykkää. Mut mä en kyllä kauheasti halus puhua itsestäni, niin mä haluaisin keskustella teidän kanssa. Siitä vaan laittakaa juttuja tulille, niin laitetaan keskustelua käyntiin.
Milläs autolla nykyään ajetaan? Ei millään vielä. Tässä juuri mietiskelen, että mitä hommaa se, mutta en ainakaan vaggilaista hommaa. Se on ihan vissi homma. Sitä saa koko ajan fiksaa. Todennäköisesti, mitä mä kattelin tossa, niin tuo oli aika pätevän oloinen toi Opeli. Opel Astra Farkku. Opel Astra Farkku Sportti. Mä vähän katsoin, siinä on vähän ehkä pieni kone. 1.4 turbo, se on vähän semmoinen yhdistelmä, että se on vähän not so good idea. Pikkuturbot ei ole koskaan hyvä idea. Ainakaan niillä kilsoilla, silläkin on 200 000 ajettu, niin se on tikittävä aikapommi, että koska se kosahtaa. Mutta jos siinä on jakohihna vaihdettu ja iso remppo on tehty, se oli kyllä ihan näppärä oloinen peli. Ainakin kuvista. Tietenkin kuviinhan saa muokattua kaikenlaista. Milloin te ette sellaisen asunnon, missä näytätte asunnon kokonaan? Saa nähdä. Saa nähdä, että on kyllä toisaalta valmis, että kyllähän se voisi tehdä, mutta aika näyttää. Varmaan sitten keväämmällä, kun saadaan toi pihakin kunto. Mä veikkaan. Se on tällä hetkellä vähän luminen. Mutta se on kiva mennä suoraan saunasta lumihankeen omalle pihalle. Se on tosi jees. Okei. Okei, no hyvä, että on semmosia. Minkä vuoden? Se mitä mä kattelin, se oli 2011. Et vähän vanhempi, semmonen about 10 vuotta vanha. Mutta kun budjetti on se 6 tonnia, niin ei sillä kyllä kauhean bränikkää ostella. No joo, siinä on sit varmaan sen verran uudempaa teknologiaa ja vähän enemmän hintaakin kuin toi 5-6 tonnia. Niin se on varmaan ihan, ja varmaan vähemmän kilsojakin, et ei varmaan mitään 200 ole. Tuossa oli 191 000, että se on vähän alle 200. Aika silleen vähän on kumminkin alle 200 ajettuja, että siinä 200-300 välimaastossa siinä on niin paljon, ja halvalla tietenkin myydään, mutta tai siis ollaan mietitty, mutta ei se ole mahdollinen vaihtoehto tällä hetkellä. Täytyy ostaa kerralla koko roska. Käsimaksulla, käteismaksulla. Juu, niin mä kattelin kanssa, että tosi edulliset huollot oli. Ja meillä on ihan hyvin tuossa Opelin liikekin ihan tuossa vieressä. Vieressä, ei ole pitkä matka ajaa sit korjaamoon, jos joku menee pieleen. Moro, ja on tässä autokorjaamojen ympäriinsä. Sinne vaan työntää, vaikka jos menee, ei starttaa enää tuosta pihalta. Moro, miten menee? No joo, 140 000 se on. Se on aika vähän ajettu, mutta ei toi toisaalta toi 200kaan ole paljon, jos siinä on just jakohihna tehty ja tälleen näin ja tolleen noin. Tietenkin siinä voisi pikkuhiljaa alkaa jotain sähkövikaa ilmenee ja näin. Mitä mä oon ainakin selaillut, mä oon ottanut paljon selvää tässä näin. Mä en halua ostaa sikaa säkissä, niin mä oon kolunnut foorumeita, katsonut videoita. Silloin kun mä ajattelin, että mä ostan Passatin, niin mä kattelin videoita Passatin arvosteluista. Mä kattelin sen jälkeen arvosteluvideoita Opel Astrasta ja näin. Mä tykkään selvittää perinpohjin noin jutut silleen, että mä en osta mitään sikaa säkissä. Vaikka onkin ensiauto, niin kumminkin silleen haluat sen. Et jonkin aikaa pärjää. Ja se on tärkeää, että se on just katsastettu. Tässä on nyt haku päällä ja kuun loppuun mennessä pitäisi olla joku. Jos ei kuun loppuun mennessä, niin sitten maaliskuun alkukin on ihan ok vielä. Ei tässä silleen hoppua ole, mutta onhan se ihan kätevä olla auto. Juu, se on tärkeä totta kai myös, että on just leimattu vaikkapa just katsastettu ja sitten paljon leimaa jäljellä. Kyllä, juurikin toi. Että tuolla näkee tosi paljon, mitä mä oon kattelun, niin löytyy tosi paljon ajettu jotain.
jotain tota Octaviaa ja Volvoa. No Volvo on semmoinen, että Volvo kestää. Varmaan ehkä diisseli. Eikä se bensa, ei diisseli kuin bensa. Bensa. Toisaalta diisselit kestää sitten taas enemmän ajoa. Siinä on taas omat hyvät ja huonot puolensa. Dieselissä on se vero vähän korkeampi ja näin. Ja se diisseli helpompi, toisaalta helpompi ajaa, kun se lähtee, liikkuu sutjakammin ja jää vähemmän mihinkään jumiin ja tällainen. Bensat on taas vähän ärhäkämpiä silleen, että näin. Ja etuvetonen varmaan, ei neliveto, ei. No talvella olisi hyvä olla neliveto, mutta ei neliveidolla oikein tee mitään muuta. Onhan se tietenkin kiva aina sanoa, että mulla on neliveto. Mutta joo, kyllä se etuvetonen riittää ihan hyvin. Kunhan eteenpäin pääsee ja ei jää jumiin mihinkään lumipenkkaan tai mihinkään. Mitä olette tänään hommanneet? No eipä tässä oikein mitään ollut. Oltu kotona ja syöty ja näin. Sillain hengailtu kotona pääosin, käyty kaupassa, käyty lenkillä. Tämän liven jälkeen mennään saunaan. Tällaista peruselämää. Aini ja mä olen tietenkin myös vähän opiskellut lisää ja vähän suunnitellut valmennuksia ja tällaista näin. Ja tietenkin Nellankaan viettänyt paljon aikaa. Se tärkein. Nella, pikkuneiti, joka nukkuu tällä hetkellä. Ja Vilma on alakerrassa, katselee jotain hömppäohjelmia siellä. Mä en tiedä, mitä se katsoo. Varmaan jotain Love Islandia tai jotain tällaista. Ne ei minua paljon kiinnosta. Osta joku plugari. Pystyt. Mikä on plugari? Mä ei ummara noita termoja. Plugari. Tarkoittaako se Peugeotti? Peugeotti, hell no. Hell no. Ei pesee. Onhan noita, kyllähän noita koko ajan tulee lisää. Lisää mahtuu ehdottomasti, että ei muuta kuin sinne ptjule@outlook.com mailia tai sitten vaan slaida DM:ään. Opel-kone kannattaa olla vähintään 2.0. Niin. Niin se kannattaa, sitä mä oon miettinyt kanssa, että noin pikku turbot, 1.4 turbo, niin vähän herättää semmosia fiiliksiä. Tää on kiva keino tästä tuolistalle. Tää on rauhoittaa. Ootko tykännyt opinnoista? Onko tenttejä? Oon mä tykännyt jo. Tossa on semmonen loppu, sertti, koeet. Onhan siinä tietenkin välitehtäviä ja tälleen näin, mitähän vastaillaan ja näin. Sitten mä otin myös lisäksi siihen semmosen FPS-alaraaja, että pystyy alaraajoihin erikoistumaan paremmin. Alaraaja on kumminkin, siellä on paljon ongelmia ja paljon ongelmia tärkeää tätä. Onhan mulla niitä juurikin. From Little. Tähän väliin muuten semmonen, että Lidlissä on muuten hyvä tarjous nyt. Näitä saa vitosella 2. Toimii. Mulla on aina pähkinöitä. Mä pidän pähkinöistä. No. Nami. Ja vettä. Onko auton värillä väliä? Ei silleen, kunhan se on pinkki. Mielellään musta tai tummansininen. Mä oon semmoinen musta auto, toisaalta kesällä vähän raju. Voi lämmetä aika nopeasti. Tai tumma. Vaaleissa on se hyvä puoli. Valkoinen on taas semmonen, että ei paljon erotu tuolla lumisessa. Moi. Moi. Mulla on kalju kohta tuolla. Tänne ei kalju.
palvikoni tulee. Pinkki auto. Joo, niin, niin se Vilma haluaa jo pinkin, mutta ei ole tulos pinkki. Saa sitten ihan itse spreimaalata pinkiksi, jos haluaa. Minä en pinkki autoa mielellään. Ei kiitos. Mulle riittää se, että täällä on tarpeeksi pinkkiä muutenkin. Semmoinen räikeä pinkki, oikein semmoinen menee tuolla, niin näkee, että no niin, siellä on. Mä näin muuten kerran pinkin taksi. Tumman sinne tai musta, ja se on tyylikäs. Ja voihan se aina käydä maalaa, jos on väärän värinen. No siinä sekin. Mä en tiedä paljon tommonen auton maalaus vaan kustantaa. Onkaan niissäkin hintakohilla. No ei kyllä luulis. Mut sit toisaalta siinä on se vanha maalipinnan poisto. Hiominen. Kyllähän siihenkin saa sitten. Siihen sitten sit vahaamista ja kaikki päälle. Niin rahaa palaa. Rahaa palaa. Tämä on kiva tää tuoli, mä tykkään tästä. Juu, mä veikkaan kans, että voi olla hintakohilla. Onks tuo taulu vinos vai onks mun silmät vaan kierrot? Näkee ihan kierrot, kun mä edes. Onks se nyt se? Se kumma homma, kun ei tauluja saisi suoraan. On se vinos. Oi jumalauta. Ihme kierro silmämaa. Ei se aina mene ihan nappi. Mua häiritsee sun vinos. Kohta se tippuu mun päähän. Se on hauska sitten. Nyt se on suorassa. Sitten kun mä päästään irti. Jää no hei. Joo. Musta olisi oikeasti hyvä, mulla on kyllä iänikuisen vanha Ford, harmaa niilo, se sitten paistaa kaikki liikaa ruoasta. Juu, niin se totta kai. Fordit on kyllä hyviä vehkeitä. Varsinkin vanhat Fordit. Mun faijalla oli kans joskus semmoinen vanha Ford Escort. Juu, täällä on vähän kaikki enemmän tai vähemmän vinossa. Tämmönen vinosilmä, kun laittelee tauluja, niin kaikki... Kyllä se on suorassa minun silmään. Joo. Oo, no kyllä. Juu. Senhän voisi tarkistaa tuota vatupassilla. Tuli tässä vaan mieleen. Mut se on hankala laittaa tauluja. Varsinkin jos on se taulukoukku. Voisi sen tietenkin katsoa, että se menee passilla ensin suoraan. Taulujen laittaminen on aika hankalaa. Mä oon sitä mieltä. Mä en pidä siitä. Kaikki osaa rakentaa tehdä, mutta taulujen laittaminen, se on vaikeaa. Se ei vaan millään onnistu. Mä oon syntymähumalassa. Ei mun tarvi olla kännissä, kun mä oon syntynyt. No nyt toi kyllä näyttää ihan, että tääkin on vinos. Jumalauta. Ei helppo. No nyt ne on suorassa. Mä liimaan kohta tohon seinääkin. Hehe. Voi vittu. Joo. Tää on ihan kiva. Mä tykkään kans. Vielä kun kasvaisi semmonen hieno parta tähän näin, niin se olisi kiva. Mä oon yrittänyt tässä vuoden verran kasvattaa ja tässä on lopputulos. Pitäis varmaan vaan luovuttaa. Tästä on väriä tässä mustaksi. Mustaa parta. Koska kyllä mulla täällä jotain pikku haitu vielä, niin sit kun se olisi kaikki musta ja saman säämistä. Avot. Ei se parta pahoille kasva. Milloin tulee uusi video YouTubeen? Täytyy miettiä. Siellä on se mun polttarivideo. Sama mikä täällä IGTV:ssäkin. Mä en oikein tiedä mitä aiheita. Saa ehdottaa videoaiheen, niin
sitten tein jonkun videon. Ollaan vielä vähän mietitään, pyöritellään vielä vähän ajatuksia, mutta ei varmaan todennäköisesti ole näin alkuvuonna. Kattellaan sitten syssymmällä. Sä voit ehdottaa, millaisen videon sä haluat nähdä. Minä sitten katson, toteutanko se. Lose Yourself on niin monen kertaa raiskattu, että sitä ei kyllä uusi acapella-video toimisi. Minä myös mietin, että se on raiskattu niin pahasti. Voisi se olla ihan hauska. Toisaalta. Haluaisitko lisää lapsia? Kyllä. Kyllä. Kyllä Nella olisi kiva saada sisaruksia. Jos luo ja suo, niin suoko. Me vähän ollaan mietitty tuota ikäeroa, että ollaan tässä pohdittu, että jos me nyt ottaisiin hommalle lapsia, niin se olisi sitten tuota 2 vuoden ikäero, ja sitten jos syssymmällä, niin sitten se olisi melkein 3 vuoden ikäero. Mä oon vähän sitä mieltä, että se 3 vuoden ikäero ei ole liikaa. Vilma taas haluaa sitten ehdottomasti, tai siis aika lailla haluaa pienellä ikäerolla, mutta 1-2 sinne tänne, kuka näitä huomaa. Parempi mun mielestä nyt keskittyy vaan Nellaan, ja sitten kun Nella on niin sanotusti imetys ohi ja näin, niin sitten alkaa hommaile uutta putkea. Tai uutta tulille. Ei nyt putkea, mutta tulille. Tämä on mun mielestä järkevä tapa. Mutta joo, näin. Kyllä, tarkoitus olisi kyllä lisää. Mulla kasvaa parta, mutta hiukset näyttää ihan spedeltä. Niin no, mulla ei kasva parta ja mun hiukset näyttää ihan spedeltä. Lottopotti. Parin vuoden ikäero on jees, koska omasta kokemuksesta, jos miettii asiaa esim. Omaa lapsuutta. Niin kyllä, mullakin on 2 vuoden ikäero mun pikkuveliä. Mutta toisaalta jos mä mietin, niin ei se 3 vuotta kyllä olisi niin isokaan. Riippuu vähän. Onko Nellalla paljon innokkaita lastenhoitajia? Kyllähän noita varmaan on. Kummeja löytyy, sormet täynnä ja isovanhempaa löytyy ja tollasta. Kyllä varmaan. Mutta Nella on nyt ei oikein silleen. Ilmeisesti jotain eroahdistusta potee tossa noin, kun ei kauheasti yksinään viihdyttää silleen kenenkään muun seurassa kuin meidän seurassa, niin näin. Ollaan tässä nyt päätetty se, että jos jompikumpi lähtee johonkin, niin sitten jompikumpi jää kotiin. Näin. Mun lapsilla on 3V-ikäero myös, ja se on ihan hyvä ainakin mun mielestä. Juu, mä oon ihan samaa mieltä, että 3 vuotta on just semmonen passeli. Passeli, että siinä just kerkee se edellinen olla silleen hyvällä mallilla, ja sitten otetaan uusi, mitä lähtee sitten niinku pikkusta kasvattaa siitä. Koska 2 vuotta on vähän turhan pieni, ainakin omasta mielestä, että siinä on melkein niinku sen yhden niinku imetys ja tällainen näin kesken vielä, kun aletaan uutta laittaa. Niin. Mut joo, jokainen tavallaan. Itellä on 2019 poika ja uusi tulossa nyt maaliskuussa. Kyllä tämä 1 vuoden 10 kuukauden ikäero on vähän hirvittävä tuossa vuonna. Joo, se on vähän silleen niin ja näin, että se on mun mielestä parempi idea odottaa silleen, että on vähän enemmän sitä ikäeroa kuin se. Kun sitten siinä on myös sit taas se win-win juttu, että sitten kun tämä pieni, sanotaan nyt Nella, on 3V, ja sitten tulee se pikku vauva, niin 3V osaa jo jossain määrin pitää silleen niin kuin jonkinlainen hoiva tai hoivavietti löytyy jo 3-vuotiaalta. Onko mä ihan väärässä? Mulla on vasta niin kuin ensimmäinen lapsi tässä näin meneillään, niin mä en tiedä lapsista kauheasti. Mun lapsilla on 5V-ikäärä. No siinä on varmaan just silleen hyvin, että tää on tää vanhempi lapsi auttanut hoivaamisessa siinä pienempään. Itse olisin jo liian vanha faijaksi.
Paljon sulla on ikää? Mä oon, mulle tulee 32 vuotta tänä vuonna täyteen. Menisikö muihin TV-ohjelmiin, mihin esimerkiksi Suomi selviytyy? No selviytyy, että voisi olla ihan kiva käydä katsoa vähän omia rajoja ja tällainen, että kuinka hyvin kestää. Paastoaminen onnistuu, mutta ilman vettä mä en kyllä tiedä, pystyisi mä kauheasti olla. Että se on vähän semmoinen juttu. Mulla on lapsi nyt 2,5 vuotta ja odotan toista, jonka on laskettu huhtikuussa. Eli tulee aika lailla. No niin, no se on. Tulee aika lailla 2 vuotta ja 8 kuukautta, jos mietin sitä, jos olisi yhtään pienempi ikäero. En tietäisi, just näin, kyllä. Kyllä, että siinä on just mun mielestä on hyvä toi 3 vuotta on tosi hyvä ikäero. Ja mitä mä oon tutkinutkin tässä näin erinäisiä juttuja, niin 3 vuotta on. Aika moni asiantuntija nimenomaan suosittelee tätä 3 vuotta, niin ei mielellään 2 vuotta. Mitä mieltä temppareista nykyään lähtisitkö, pystyisitkö enää sinne lähteä? Mä oon sitä mieltä temppareista, että se on vähän aika nähty juttu ja semmoinen, no 9. kausi tulee ja sitten varmaan tulee vielä 10. ja mun mielipide on siihen, että se vähän lähti sille downhill siinä vaiheessa, kun alkoi tulla 2 kautta per vuoteen. Et se oli hyvä silloin, kun tuli kausi per vuosi, niin oli aina silleen mielenkiintoista aina odottaa ja miettiä, että mitähän sieltä tulee, mutta nyt kyllä sitä tuputetaan tälleen näin oikein, niin silleen. Ei kiitos. Pystyisitkö enää sinne lähteä? Ei mun ole tarvetta enää, että se toinen kerta riitti. Se riitti varsin hyvin siihen hommeliin. Oletko seurannut temppareita kuinka monta vuotta ja vedä acapella Lose Yourself? Onko seurannut temppareita kuinka monta vuotta? No mä oon. Mä katsoin kaikki tuohon 7. kauden mä katsoin, 8. kautta mä en kattonut, koska mä arvasin, että se on ihan surkea ja se oli ihan surkea, ainakin mitä mä oon kuullut. Ei kiitos. Vedä acapella Lose Yourself. Mä voin katsoa, jos mä vedän loppuun sen. Mä en lupaa mitään, mutta mä voin miettiä. Mä mietin vähän. Mä täytän jo heinäkuussa 35. No siinä vaiheessa 35, no mä olisin 33, sit jos nykyään temppareihin mennään vaan eroamaan. Niin, näinhän se on. Mennään eroamaan ja hakemaan semmoista IG-teimiä tälleen näin. Sekoilemaan. Nykyään se on semmoista sekoilua. Nuoret sekoilee siellä. Kyllähän ne nuoret sekoili myös meidänkin kausilla, mutta nykyään se tuntuu porukka olevan nuorta ja panee ristiin rastiin siellä ja silleen tälleen. Mun mielestä ehkä vähän too much. Too much privaattiasioita viedä tonne telkkariin. Oliko Kuronen sun mielestä jollakin ilkeä? No se oli silloin vähän jotenkin erilainen verrattuna muihin. Mutta joo, kai sillä oli joku syynsä sitten siihen. Kai se oli joku tuotannon junailema juttu. Ja hän esitti ne kysymykset, mitä katsoja halusi varmaan esittää tai jotain näin. Mä uskoakseni järkeilisin tämän homman. Juhlitko ystävänpäivää, onko aihetta? No kyllähän me tossa käytiin Lidlissä hakemassa se ystävänpäivä kakku, 2 ystävänpäivä pizzaa ja sitten niitä ystävänpäivä donitsää. Et meillä on niinku cheat day tossa noin ystävänpäivän kanssa, niin se on ihan hyvä. Katsooko Venla? Mä en tiedä kuka on Venla, mutta jos sä Vilmaa meinaat, niin kyllä Vilmaa varmaan katsoo temppareita. Kyllä Vilma varmaan niin kuin aikoo katsoa temppareita, mua ei jaksa kiinnostaa yhtään. Ei yhtään. Tässä on mun kiinnostus käydä temppareita kohtaan uutta kautta. Aika pieni. Aika olematon. Iskä pyöräytti pikkuveden, kun se oli 41 vuotta. No niin, ei 35 vuotta ole vielä mitään. No ei todellakaan, että jos hommat toimii ja pelittää, niin kyllähän sitä 41-vuotiaanakin lapsia tulee. Annettiinko susta liioiteltu kuva viimeisimmällä kaudella? Sanotaan näin, että jos näkee sen 10% ja 90% jätetään leikkauspöydällä, niin kyllähän siitä saa muovailtua aikamoista muovailuvahaa. Jokainen nipsnaps sieltä täältä tuolta, niin näin. Eipä siinä mitään muuta. Voisin katsoa, jos ikä olisi 30-40. Niin, se voisi olla ihan mielenkiintoista, jos olisi oikeasti jotain pitkään yhdessä oleta pareja, jolla olisi jotain menetettävää, mutta tuollaista teinisekoilua, että ei mitään väliä, jos suhde menee.
vähän nussii telkkarissa ja näin. Tempparit oli se juttu, kun se kuvattiin Taimassa. No joo, nimenomaan silleen, että se oli se juttu kyllä. Millaista elämä oli kuvauksessa tai lavastettiinko tilanteita paljon? No ei siis mitään hän ei lavastettu. Tai siis kyllähän niitä, siis treffeillähän ihan jäätävää. Sieltä tuli kysellä, että kysy tätä ja tällainen. Siis kyllähän se nyt aika lavastettua oli ja sellaista, mutta ettehän te niistä näe tai niistä tiedä. Se oli hauskaa tehdä sitä. Sanotaanko näin, sitä oli hauskaa kuvata. Sitä oli vähemmän hauskaa katsoa telkkarista. Mä toivon, että sinne tulisi joskus semmoinen 24-7 live, että näkisi kaiken, mitä tapahtuisi. Se olisi tosi hyvä. Tosi hyvä homma. Pakko lisätä tuohon, minkä ikäisenä niin isäpuolella oli viimeinen lapsi 51. Missä cowboy-hattu on? Mä voin käydä hakea sen, mutta se on vähän kärsinyt. Se on reissussa rähjääntynyt. Mä käyn hakea sen tuolta yläkaapista. Mä oon laittanut sen tänne muistoihin. Oho. Mikä kaat? Tää on vähän menettänyt muotonsa. Ihan vähän vaan. Tässähän tää on vähän eri muotoinen nykyään. Se on niinku... Mä heitän sen pois. Sinne meni. Millaista oli elämä kuvauksissa täällä? Pakko olisi tuohon vielä, minkä ikäiseni niin isäpuolella viimeinen lapsi 51 vähän. Huhhuh, mikä pukki. Jumalaat. Kaverilla virtaa testosteroni suonissa silleen huhhuh, ei mitään rajaa. Voisikohan tempparit toimia ilman viinaa? Varmaan vois. Mä mietin silloin vitoskaudella, että mä voisin vetää ilman viinaa sen, mutta eipä siinä sitten, kun alettiin joka puolelta vähän painostaa, että juä. Sitten mä join paljon ja sitten mä menin aikaisin nukkumaan. Se oli semmonen hyvä go around tälle, kun ei paljon kiinnostanut dokaa. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Kaikki on hyvin. Minulla kotona kaikki on hyvin. Kaikki hyvin. Jollakin voi toimia ja toisella taas ei. Näinpä. Sen kyllä huomaa sen teineen sinne treffeläisen. Kyllä, niinhän se huomaa. Vilma on alakerrassa, katsoo jotain hömppää. Mä en tiedä mitä. Jotain hömppää se katselee. Minä olen ylhäällä ja pidän liveä. Onks kuvaa Vilmaa? Se on alhaalla. Hänellä on maanantaisin live. Hän ei jostain syystä halua osallistua mun liveihin. En tiedä mikä juttu. Tai ei halua mua enää liveihin. Ei sen yhden kerran jälkeen. Mulla oli kuulemma liian rajuja juttuja. Liian rajuja vitsejä. Pähkinöitä. Cashew-pähkinöitä. Koska sulla on synttärit? Haluaisitko kaksoset? Missä ne olla? Paljon kysymyksiä. Koska mulla on synttärit? 27.4. Synnynnäinen veterani. Yeah boy! Haluaisitko kaksoset? No, kaksosetta vähän silleen. No, jos tulee, niin tulee. En mä nyt mitenkään halua. Se on tietenkin aina kaksi. Voisihan olla ihan mielenkiintoista. Missä ne ollaan? Nukkuu. Monta huonetta meillä on? 4 huonetta keittiö. Voiko Vilma tulla liveen? Ei, se katsoo jotain hömppää. Mitä pidät Vilman perheestä? Kiva perhe. Millä tavoin koet olevasi muuttunut temppareilta? Mä veikkaan, että mulla on tullut ainakin ikää lisää, jos ei muuta. Ikää lisää ja yksi lapsi ja tällainen. Tuommoisia juttuja. Syötkö karkkia usein? En mä silleen kauheasti. Kyllä mä pyrin semmoisen yhden cheat dayn pitämään, mutta en mä karkkia kauhean silleen oikein tykkää. Nynynynynynynynyny. Enemmänkin keksejä ja jäätelöä. Tällaista. Suhteessa pitää olla omia juttuja, se on jees. Kyllä, nimenomaan. Mäkin tykkään tuossa pelailla, niin paras keino päästä herkuttelusta eroon. Vähennä. Tai sitten ihan vaan cold turkey. Lopeta suoraan. Se on se rajumpi keino. Mutta sillä varmasti loppuu. Sitten kun iskee craving, niin sitten sanottiin, että lopsaa no.
En osta. Kun sä et osta yhtään herkkuu, niin et sä voi syödäkään yhtään herkkuu. Sä kuulit tän täältä eka. Miten sun ja Vilman vanhemmat reagoi temppareihin, kun menitte sen jälkeen teihin parina? Teihin, tai siis käymään siellä. En mä tiedä. Ei oikein mitenkään. Ne ymmärtää sen konseptia, mitä se on. It is what it is. Eikä me kumpikaan mitään hölmöiltä sekoiltu tai mitään tällaista näin siellä. Et suht normaalisti toimittiin. Semmoista känni örveltämistä, mutta ei mitään liian raju. Ootko muuten käynyt salilla pitkä aika? Ei, mä oon kotona vaan treenalla. Kehonpaino treeniä ja vastuskuminauhaa ja sit mulla löytyy kotota painoja. On kiva olla kotona, treenaa kotona. En mä oikein viitti salille nyt mennä, kun on tää situation. Mä oon koittanut vähän rajoittaa sille liikkumista muutenkin. Mikä on mun pahin pelko? Näin, niin kuin isänä pahin pelko on, että Nellalle kävisi jotain tai Nella menehtyisi. Se on varmaan pahin pelko. Mä voin vaan kuvitella, kuinka raju se on menettää oma lapsi. Tai mä voin vain kuvitella. Mä en pysty yhtään tietämään, miltä se tuntuu. Mä veikkaan aika paha, mutta pahin pelko sit ulkopuolella sen. Syvä vesi. Koska mä oon mennyt skidinä hukkuun. Onko kumpikaan töissä lempieläin? Me ollaan molemmat kotona. Lempieläin. Kissa. Lempivuoden aika. Kesä, kevät. Luetko kirjoja? Kyllä luen. Paljon luen kirjoja ja kuuntelen äänikirjoja. Joe Dispenza on hyvä kirjailija. Ja no, mä oon 187 senttiä. Ilman kyllä kaunis, olette ihana perhe. Kiva katsoa teidän juttuja. Kiva kuulla. Kaikkea hyvää sinne. Kiitos, kiitos. Lämmittää sydäntä. Miten haluat kasvattaa Nellan? Haluan, että Nella kasvaa silleen ehjessä rakastavassa perheessä ja oppii kasvaa vahvaksi, itsenäiseksi, hyvän itsetunnon omaavaksi ja että pärjää elämässä varsin hyvin. Eli kaikki, mitä mä en ole saanut. Joo. Eipä siitä sen enempää. Sanotaan näin, että mun vanhemmat teki virheitä, mitä mä en itse aio tehdä. Mistä oot Vilmassa ylpeä? Tosi ylpeä mä oon Vilmasta siitä, että Vilma on todella hienosti saanut oman yrityksensä toimimaan. Siis tosi hienoa, voi vaan arvostaa sitä. Ja pakko sanoa, Vilma tienaa tällä hetkellä mua enemmän. Ei se mua haittaa, tai siis kyllähän vähän haittaa, mutta it is what it is. Sillä on hulluja yhteistyötä. Tai siis hulluja. Silleen hyvin tekee hommansa. Sä olet Juuso hyvä jätkä ja hyvä mies Vilmaneensa. Kiitos. Säkin olet hieno mies. Kaikkea hyvää sinne. Minkälainen sun oma lapsuus oli? Mä oon tehnyt... Mitä mä tein? Painoin jotain. Minkälainen sun oma lapsuus oli? No ei mitenkään kauhean kirjava tai värikäs tai semmonen iloinen. Mä oon tehnyt videoitakin silloin, kun Nella syntyi, niin mä tein storytime, mun elämän vuodet. Mä kävin läpi aika lailla. Se oli vähän sekasortoisesti sanottu vaan ne kaikki jutut. Mutta... Joo. Sanotaanko näin? Mä oon pitkään pohtinut, mä oon kirjoittanut ennen temppareita, mä kirjoitin yhden tekstin. Tekstin ylös, missä mä niin kuin, kelasin vähän elämää. Koitin saada sanat rimmaamaan, niin mä mietin, että jossain vaiheessa mä voisin julkaista sen jonain videona silleen, että mä luen ne sanat siitä. Se on yksi, mitä mä oon miettinyt. Mut siis joo, ei mitenkään kauhean. Ei mitään. No, joo. Olihan se aikamoinen. Sanotaanko näin, että en halua Nellalle samaa. Mitä suosittelit janojuomaksi veden lisäksi? Janojuomaksi. Jos sulla on jano, niin ehdottomasti vettä, mutta. Mitä sitä jotain maitoa, kauramaitoa? Sitten voi joku
jos siltä tuntuu, niin voit vetää jonkun kokiksen tai jonkun tällaisen näin, mutta älä koske niihin laittituotteisiin, ei ole hyvästä. Ei ole mitään hyvää niissä. Tai sitten yksi, mikä on oikeasti tosi hyvä, niin Lidlissä myydään niitä makuvesiä. Ne on hyviä. Parasta Wilmassa. Kaikki. Wilma on hyvä kokonaisuus. Lempipaikka kotia ei lasketa. Mutta mä pidän kodista. Koti on kiva. Okei, no lempipaikka kotia ei lasketa. Okei, haha. Mä heitän sit semmoseen, että World of Warcraft. Warcraftin maailma. Se on lempipaikka. Jos kotia ei lasketa. Mikä Wilman yritys on? Wilma on, tekee siis sometöitä. Sometöitä yrittäjänä. Oletko ylpeä Wilmasta siitä, kun sanoit? Olen kyllä. Wilma synnytti hienosti Nellan yksin karanteenissa. Mä en ollut läsnä paitsi videopuhelun kautta. Näin. Ja oli kiva juttu. Hyvin hoiti kyllä. Oi hitto, tässä on enää 9 minuuttia jäljellä. Live. Minkälaiset välit sulla on nyt vanhempiisi? No, so and so, sanotaanko näin, että faija on nähnyt Nellan, mutta mutsu ei ole käynyt katsoa Nellaa kertaakaan. Että joo. So and so. Mutta toisaalta faija ei kyllä paljon liikukaan mihinkään, että näin. Ei sitä tänä päivänä lasketa, että kumpi tienaa enemmän tärkeää, että pärjää. Niin, onhan se näin. Mulla oli vähän aikaa semmoinen kaunis ajatus, että olisi kiva, jos pystyisi elättämään itse perheen miehenä, mutta se ei nyt oikein onnistunut ja näin. Se eipä sille voi mitään ja katsoa, jos sitten oma yritys lähtisi hyvin nousuun, niin ehkä se siitä sitten alkaisi löytymään taas. MV. Mustavalkoinen. Musta. Valkoinen. Mitä teet työksi? En tällä hetkellä mitään. Mä oon kotona. Opiskelen. I'm a student. Mutta noita valmennuksia. Personal trainer. Valmennuksia. Yrittäjänä käy tässä kanssa. Moi. Aloitteleva yrittäjä tässä. Moi. Hyppäsin sitten suoraan syvään päätyyn. En lähtenyt kevyt yrittäjäksi, vaan suoraan yrittäjäksi. Tykkään hypätä siis epämukavuusalueen ulkopuolelle aika isosti. Onko Wilmalla hyvät välit vanhempinsa? Kyllä on. Mihin opiskelet? Siis personal traineriksi opiskelen tällä hetkellä. Sertti availe valmis. Ja opiskelijahinnat käytössä sen takia. Arvioitu valmistuminen siinä maaliskuun loppuun. Siihen mennessä mulla on opiskelijahinnat. Mä nyt ei ole enää pitkiä livejä, kun kerran oli. No en mä oikein viitti pitää semmosia pitkiä, kun ei. Mä pidän sen tunnin maksimiin ja sit se on kiva sit taas tunti höpötellä sitten taas seuraavana perjantaina, kun tässä pitäisi mennä nukkumaankin ja tolleen noin, niin menee vähän pitkään muuta. Mut niin joo. Se Lose Yourself acapella. Pitäisiköhän mun heittää se tähän loppukevennys. Ennen kuin mä lähden, ennen kuin mä katoan. Teidän someja on kiva katsella. Kiva. Okei, tää lähtee ihan apteekin hyllyltä. Tai silleen niin kuin ihan sanoja ei ole missään. Täysin. Just me. Okei. Mä varmaan mogaan tämän monta kertaa. Niin. It is what it is. Look, if you had one shot, one opportunity to see everything you ever wanted, one moment, would you capture it or slip to sleep? His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, this woman on the sweater already. Mom's spaghetti, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud. He opens mouth, but the words won't come out. He's choking out, everybody's choking out. Clocks run out, thumbs up, over, blah. Snap back to reality, out the ghost gravity, out the ghost gravity, choke some gravity, won't give up, that is enough, you won't have any nose, you know, back to the ropes, you know, mad, he's so, his nose starts to the sprock, so stagnant, nose, you know, so like this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo, so raptured, you better capture the moment, hoping I'm passing.
Lose yourself in the music, come on, it's won't, it's better never let it go. One shot to not miss a chance to blow, opportunity comes once in a lifetime. Lose yourself in the music, come on, it's won't, it's better never let it go. One shot to not miss a chance to blow, it's opportunity comes once in a lifetime. This soul escaping to this hole that escaping world is my for the taking. Make me king as a new tour, new world order. Normal life is boring, superstar and close to post modern. On the close heart, homie close heart. It poses all over, this coast is all on it. Coast to coast shows your nose and go try to. Lowly nose, can't get nose his own father. Home is no father, he goes home, barely knows his own daughter. Holy nose, coast to go water. His host on the mo, his go product. They moved on, next both as long as he knows off, they don't matter. So the soap pop, it's told it unfolded, the foe is rope up, but a beat goes somewhere up and bow. What was it with that second by Hidami? Missed it again. Missed it again. Miten se jatkuu? Miten se jatkuu? Mitä hittoa? Brain fart. Nyt mä en muista. Derp, derp. Nyt se sekos. Ihan täys flippaaminen kyllä. Ootas nyt. Miten hitto se jatkuu? Pakko luntta. Pakko luntta puhelimesta. Mä haluan luntta kone. Mulla kone auki tässä. Mäpäs luntaan täältä se. Mitä mä muistan? Ihan täydellinen blackout. Jesus. Nyt te saatte katsella mun takaraivoa hetkessä. No niin, jatke taas. Lose yourself sanat. Okei. Mitä mä saatan unohtaa, että vissiin jotain... No niin, meihän nyt siitä pois. Joo. Tossa. No more games, I'm gonna change what you call rage. There's motherfucking roof off like two dogs cage. I was playing in the beginning, the mood of change. I'm shoot up, speed up, and boot off stage, but I kept prying and step right the next cipher. Best believe some of this pain, it pipe piper. All the pain inside amplify fire. The fact that I can't buy but not another. Five that I can't provide the right type of life of my family's man. It's goddamn full dance about diapers. And it's no movies, no five fifer. This is my life since time so hard. It's giving me hard trying and it's getting even harder. Trying to feed the water in my C plus. Till the third I got up with fiend father and a prima donna baby mama trying to stand and screaming on and too much for me and wanna stay in spite the day and not to me. It's gotta do me but it got into the point. I feel like a snail, I got the formula plot to channel shock. Success is my motherfucking option. Fair is not, but I'm a love it, but the trail is got to go. What can I grow on sale on some? Here goes my shot, feet fail me not. It's maybe the only opportunity I got. You better lose yourself in the music. Come on, which won't each body never let it go. One shot, not exchange the blows. Opportunity comes once a lifetime. Lose yourself in the music, come on, which won't each body never let it go. One shot, not exchange the blows. Opportunity comes once in a lifetime. You can do anything you set your mind to, man. Näin. Vituksihan se meni. Mutta tein ainakin sen, mitä lupasin. Tähän on hyvä päättää tää live. Voisin katsoa tosta vielä parit kommentit. Ja sen jälkeen häipi saunaan. Olette hyvää aitoja täällä somessa. Olette harvoja, joita jatkan seurata. Kiitos. Kaikkea hyvää sinne. Mä oon ADHD selkeästi. Kaunko noita sanoja piti harjoitella, että opit? Eikö toi kappale ole sikavait? No, mä olen sitä aina saunassa ja suihkussa ja kaikkialla, missä mä nyt satunkaan olemaan ja tykkään raiskata sitä biisiä ja pilata sen kaikilta ja tälleen näin. Upeaa, hyvää viikonloppua, koska Vilman live on maanantaina. Nyt se sekos. Joo, mä sekosin. Kalju näkyy. Siellähän se. Jossain tuolla. Mikä on sun elämäsi biisi, voimabiisi? Tuo Lose Yourself on yksi ja sitten Not Afraid. Not Afraid on itselle semmoinen aika henkkoht biisi. Silloin kun mä kuulin se 2010, se sai mut palaamaan takas elämään. Mä mietin kyllä pitkään, mä oon tosi pitkään miettinyt sitä. Se mitä mä kirjoitin silloin ennen vitoskauden temppareita. Mun piti julkaista se silloin joskus jo. Mä jäin miettimään sitä, mä oon pitkään, mä oon yli 2 vuotta miettinyt sitä, että mä julkaisenko mä sen, mitä mä oon kirjoitellut.
koska se on aika diippi juttu. Katsotaan, jos mä päätän sen julkaista joskus. Mutta ei mitään muuta kuin tähän väliin vaan kaikkea hyvää, mahtavaa viikonloppua, mahtavaa viikkoa, kaikkea hyvää, ootte parhaita. Kiitos kun katsoitte liven. Nähdään ensi perjantaina, sama paikka, sama kellonaika. Hei hei! Meikäläinen lähtee saunaan nyt. Se on varmaan tuli kuuma, mutta se sopii mulle. Kovat löylyt ja sen jälkeen hankee. Ai ai, elämä hymyilee. Ei siinä. Moi. Ja tosiaan, unohdin sanoa sen, tai no, en mä nyt tietenkään unohtanut sanoa sen, mutta mä tallennan tämän live, niin kuin mä tallennan mun kaikki livet. Joten jos haluat katsoa tämän jälkikäteen, jakaa eteenpäin tuon mun sekoilunto Lose Yourselfin kanssa, niin you can do that. Mutta ei siinä mitään. Me nähdään viimeistään perjantaina. Tähän väliin moro! Sitten kun mä osasin vielä painaa tämän pois. No niin, siitä. Lopeta video. Moi!